Tervetuloa Digitotal Lumikin vapaa-aikakanavalle seuraamaan Lumikin puuhia. Seuraavaksi mennään sitten tosta alas jäälle ja mennään vähän pilkille ja tehdään pieni video. Karvaturri menee eeltä. Hyvä keli. Eikä oo ihan hirveästi lunta jäällä. Kyllä täällä kävelee. Jäätä on 10-15 senttiä. Kyllä kantaa Lumikki. Kaikuluotain ei ole nyt mukana, koska mennään ensi jäille. On hyvä pitää huoli varusteista, kun ei ole rahaa ostaa uusia. Niin että kaikista arvokkaimmat eivät huku, jos jää pettää. Mutta tällä kertaa vaikuttaa hyvältä. Seuraavalla reissulla on kaikuluotain mukana. Aloitetaan. Täällä on ihan älyttömän hyvä aahvenen syönti. Tästä jopa nauttii. Pieni kultainen murri. Sillä mennään. Ja filmikärki. No. Se olisi pilkkipäivä taas pulkassa ja karvaturri tuolla lähtee hakemaan auton, että päästään kotiin. Ja hyvää oli, kalaa tuli pientä syöttikalaa seuraaville reissuille, koska tavoitteena olisi matikan päiväpilkintä. Se kiinnostaa kovasti. Kiitoksia Chiluri-kanavalle tästä kyseisestä vinkistä. Vettä on jäällä ehkä nilkkoihin asti, mutta ei tämä menoa haittaa, kun kunnon kengät alla. Niin kiitoksia Karvaturille viime vuoden hankinnasta näistä pilkkikengistä. Ne on numero 47 ja mun jalkani on numero 44, että ei se monesta sentistä liian iso oo, että mahtuu paksukin villasukka jalkaan. Että sellaista. Näihin tunnelmiin ja palataan seuraavalla pilkkivideolla. Kiitoksia katsojille. Muista heittää peukku ja tilata kanava.